Teinpä jalkakaasun nuffi. Tämmönen maailmanlopun nippusiehärdeli, mutta toimii kuitenkin. Jalkakaasu on tämmönen. Maailman yksinkertaisia ja helpoja. Näin laiskalle miehelle kuin minä, niin tosi hyväni. Siellä se läppä auki. Tuolle ja sitten se tein sen niin, että se toimii käsikaasukin. Se on ihan, kokeilin vähän niin mukava käyttö, sen ei ole mitään huonoa tuossa kaasussa. Mutta juu, mulla on se semmonenkin, että mulla ei ole nelospityissä tunnu olevan puristuksia. Kaikki tulee imusarihan mitä siellä on, mutta se silti käy kuitenkin, että onkohan siellä imuventtiili, että se vuotaa, että tietääkö kukaan miten sen näkee sitä, vuotaako imuventtiili, että tai niin kuin, että tuleeko se tänne, kun tuolla kuuluu ääni, että semmonen suhina ja humina, mutta mistä mä voin olla varma siitä, että se ei kuulu esimerkiksi jostain tästä lähimaastosta. Että juu, katsellaan.